No niin, ja johtoautona tässä letkassa on tietysti Dodge Coronet, joka, ymmärränkö oikein, on tota noin, vanha ajan on. Veroniemen automuseon autoja, eli tämä on Kallisen suvussa ollut, tämä on Aito Kangasalainen, ihan uudestaan. No niin, minun olisi tämä tietenkin pitänyt tässä tietää, että on Olavi ja Lilja Sallisen niin kuin aikanaan uutena ostama, eikö vaan auto? Taisi olla jo toivon aikana ostama. Okei, oli jo toivon aikana peräti. No niin, oikein hienoa. Kiitoksia. No niin, ja nyt, jotka kaikki tunnistavat tällaisen auton, jos ei mitään muuta, nimestä voi tietysti lukea, mutta ennen kaikkea tuon keulamerkin. Eli kyseessähän on Rolls Royce, ja ainakin listan mukaan tämä on vuodelta 2021. Ja tämä kyseinen etumerkki täällä on mahtava kuuluisa, eli sehän on siis Spirito Ecstasy, tunnetaan tämä Rolls Roycen hieno jäähdyttäjämerkki. Se on yhtä ikoninen konsanaan kuin Mercedes-Benzin merkki, tähtimerkki. Aivan mahtava laite kerta kaikkiaan. Pakko kysyä kuljettajalta, miten tämä auto on sinulle tullut? Minä ostin sen Martin Ekmanilla vuonna 1982 sellaisena aihiona ja sitten korjailin sitä 10 vuotta ja nyt se on jotenkin hahmollaan. Automobiilihistoriallinen klubi myi sen Martin Ekmanille. Ja se oli Askoliin, joka lahjoitti sen aihion semmoisen riisuttuna mallina niin tälle automobiilihistorialliselle klubille. Joo, ja sitten Martin Ekman osti sen ja sitten osti siihen paljon varaosia, koska se oli riisuttu malli. Kaiken maailman tarttia ja laturia ynnä muita. Ja vielä viime vuonna sain ton takakontin tähän autoon, että auton entistäminen on pitkällistä touhua. Että 82 ja 22, niin vielä tuli yksi osa. Se on tämän auton oma kontti oikein. Juu. Voitte tosiaan ihailla tässä nyt yli 100 vuotta vanhaa, vielä liikenteessä olevaa Rolls Royce autoa, vuosimalli 21. No niin, nyt siirrytään Ford-maailmaan, aivan superhieno Roadster-malli. Näitä kaunokaisia vielä näkee onneksi Suomen teille tässä yksi semmoinen yksilö. Miten tämä auto sinulle on tullut? Tämä on tullut perintönä nappiukolta tullut minulle. No niin, kaikki katsekaapa mitä teidän nappiukolla on auto ja tämäkin auto on nappiukolta tullut ja ilmeisesti oliko hänen aikanaan laittamakin tämä tähän kuntoon. Okei, aikaisemmin restauroitu. Todella kaunis auto. Ja niin kuin aikauteen kuuluu, niin vaihdelaatikko piti pienen äänen tuossa olemassa olosta. Seuraavaksi saamme ihailla tietysti Mersu-tapahtumassa, kun ollaan, niin Mercedes-Benzin rungollista. Hieno homma nähdä Mercedes-Benzin rungollisiakin täällä tapahtumassa. Miten vehonimeä sulla on? Ihan hienosti, ei mitään ongelmia. Näinhän se pitää ollakin tietysti, kun ollaan Mersun kanssa tekemissä. Ja lisää tulee rungollisia. No niin, nyt saammekin ihan varsin erikoista autoa, nimittäin tässä on ihan viime vuodeltakin mahtava historia. Kerropas vähän Juhani, mitä tällä autolla tehtiin viime vuonna. Käytiin Saksan Stuttgartissa. Ei sen kummempaa. Ei sen kummempaa, kun käytiin Stuttgartissa, toteaa autonomistaja Juhani. Autohan oli myöskin, siellä kuvattiin sitten Mercedes-Benzin museon edessä, että näin ne Mersut kulkevat vielä. Ja seuraavaksi saamme tässä ihailla Austinia. Austin A40, eikö vaan? Vuosimalli 52.
Miten tämä auto? Se on tullut jo 85 vuonna. Ostin sen semmoisena puolikuntoisena ja sitten pikkuhiljaa laitin. Justi oli, tämä on hänen laittamansa kuntoon laittamansa ja tämähän on Austinin semmoinen malli, joka seurasi A30, eikö vaan, aikanaan ja tuli hyvin tunnetuksi. Voitte ihalla brittiläistä perinneen autotekniikkaa niin kuin viime 50-luvulta niin parhaassa mahdollisessa kuosissa. Seuraavaksi tulee tietysti Steel, Swedish Steel, eli Volvo kulkee aina ja minne vaan, vai mitä? Kyllä, ihan joka paikkaan. Volvo on, Amazoni on voi sanoa, aivan traditionaalinen auto ja etenkin tämä malli, missä on tämä niin sanottu kartanoauto, niin sehän oli aivan klassikkoauto aikana ja tuolla on upeita nähdä taas tällainen auto meillä täällä. Austin voitti Olavi Sallin entisöintipalkinnon aikanaan. Kyllä. Aha, hieno homma. Joo, Honka tässä totesi, että tämä edeltänyt auto muuten voitti Olavi Sallin entisöintipalkinnon aikanaan. Ja nyt saamme ihalla myöskin brittiläistä autokauneutta. Eli kyseessä on Triumph. Ja tämähän oli, eikö vaan italialaisen automuotoilijan aikanaan tekemä? Herra Michelotti, joka on suurimman osan Triumphia piirtänyt, niin tämä on italialaista muotoilua ja englantilaista laatua. No niin, italialaista muotoilua, englantilaista tekniikkaa, mutta hienon näköinen auto ja voisi sanoa, että Michelottihan suunnitteli myöskin monia muita aivan mahtavia autoja, että autolla on loistava niin kuin arkkitehtoinen historia. Mersuja nyt siirrytään siivekkäiden maailmaan. Meillä on täällä aika hyvä, tästä kun ajelette tuonne, niin voitte ihailla tuossa vasemmalla puolella, on aika hyvä siivekkäiden jono myöskin. Ja miten siivekkäällä matka sujuu tänään? Oikein hyvin. Miten jatko? Kyllä se toivottavasti hyvin vieläkin. Mikäpä Mersua estäisi? Tuolla kaunis auto. Ja nyt saamme ihailla todellakin mahtavaa laitetta. Siis kyseessähän on Fiat 600, eipä ulkoa uskoisi, mutta tämäpä ei olekaan ihan tavallinen auto, vai mitä? Joo, se on vähän retusoerattu. Apartti matkien vähän. No aparttihan meille kaikille oli, ainakin jotka 60-luvulla seurasivat kilpa-autoilua Artukaissa ja muualla, niin Fiat Apartta oli tämän näköiset autot siellä, ajoivat todella lujaa ja pesivät monia isompia autoja siellä aikanaan. Melkoista menoa. No nyt saamme kyllä tutustua aivan mahtavaan laitteeseen. Jos tätä ulkoa katselee tätä autoa, niin tämähän on aivan siis suuremmoinen luomus. Eli tänä päivänäkin tämän auton ulkonäkö on ikään kuin nykyaikainen, vaikka tämä onkin hiukan vanhempi auto. Kyseessähän on tietysti Ennesuu Ro 80. Tämän auton erikois on se, että tässä ei ole mitään, täällä puhuttiin Merso-historiasta, että Gottlieb Daimler kehitti ensimmäisen tämmöisen venttiilivetoisen auton niin sanoksi. Niin tässä autossa ei ole semmoisia. Tässä on kiertomäntämoottori. Ja tämä RO 80, niin se RO:han tarkoittaa tässä juuri nimenomaan sitä, että tässä on niin kuin kiertomäntämoottori. Ja tämä on jossain määrin harvinainenkin laite. Tämä oli Ennesuun myöskin historiassa oikeastaan se viimeinen auto, joka tehtiin ja edusti kyllä aivan huipputekniikkaan aikanaan. Kerrotko lyhyesti, miten tämä auto sinulle tuli? No, tämähän on Herkalan maahantujan tämmöinen esittelyauto ja oli tuolla Ylimiestössä omenapuun alla, että vähän niin kuin älyttömän huonossa kunnon, mutta tämän historian takia tein kuin. Aivan loistava juttu, siis Helkaman esittelyauto, joka oli omenapuun alla ja nyt näette tässä kunnossa auton. Todella hieno homma tämmöisen auton saattaa nykyaikaan. Ja kuten kuulette, niin ääni on ehkä hiukan erilainen kuin polttomoottorikäyttössä mäntämoottorin autossa. Ja nyt myöskin meillä on tässä vähän harvinaisempaa autoa. Kerrotko vähän lyhyesti, minkä auton pohjalle tämä oikeastaan on niin kuin tämmöinen auto suoriteltu. Tämä on Volkswagen Golfista. Volkswagen Golf, eli erikoisauto Volkkarilla. Ja tämän auton
nyt pitää hiukan luntata täältä, niin virallinen tunnus tai tyyppikoodi, niin nyt pitää... No kerro sinä, mikä tän... Volkswagen Caddy. Caddy on oikea nimi tälle. Ja toisin sanoen, kun me täällä puhuttiin vähän hyötyajoneuvosta Mersun vitostakin, niin tässähän on ihan selkeä tavarankuljetusauto kyseessä. Hyötyajoneuvo, mutta pieneen semmoinen, pienikokoinen sellainen. Varsin mainio laite. No niin, nyt päästiin Volkkarin maailmaan enemmänkin, niin täällä tuleekin vähän erikoisempaa laitetta. Mikäs tämä on? Tämä on 6-5 vuoden MacBuggy. Okei, tämä on rantakirppu toisin sanoen. Mistähän tämä nimitys rantakirppu mahtaa aikanaan tulla? No, en kyllä osaa tuohon vastata. Olisiko se ollut koko ja mennyt yhtä nopeasti kuin kirput konsana rannalla? Eli näitähän valmistettiin Volkkarin pohjalle aika tässäkin takamoottori, eikö totta? Onko tämä teille tullut tällaisena vai oletteko tehnyt tämän? No siis, meille tullut ihan rantakirppuna, mutta uudelleen rakennettu. Täysin uudelleen rakennettu. Joo, 23 vuotta sitten. 23 vuotta sitten rakennettu. Tosi hieno laite. Oletteko ajanneet tällä varsinaisesti rannalla tuolla beachillä? No, en ole itse ainakaan ajanut, mutta itse. Ei kommentoida. Ei kommentoida, siis tulkitaan, että aika paljon ajettu. Turvakaaret on sitä varten myöskin tässä. Olkaa hyvä. Seuraava auto tässä edustaa Fiatin kaunista sportmallistoa 128 Sport. Mikäs historia tähän autoon liittyy? Tämähän on historia, että joskus ollut nuorena samanlainen, niin piti hankkia taas vielä kerran. Aika tyypillinen, se on vähän Mersulle on samanlainen, että nuorena ollut joskus, niin pitää hankkia samanlainen. Mistä tämän auton on löytänyt? Salosta kotos lähtöisin. Tämä on ollut ympäri Suomeen kiertänyt, mutta nyt tämä on tuolla 2015 minulle. Mä olen osittain kunnostanut jo, ja museorekisteröin. Just. Elikkä Suomen alkuperäinen tullut auto ja Suomi-auto täysin ja nyt sitten hiukan laittu, kun tuntui tosi hyvä ja ei muuta kuin hyvä matka. Hieno auto. Tämä 128 oli hyvinkin tuttu auto Suomen teillä aikanaan. Niitä oli vähän toisenlaisessa muodossa, eli neliovisena hyvinkin paljon. Ja sitten tulee kirpun tilalla vähän isompaa Amerikan rautaa. Mikä tarina tähän liittyy? No ei, tämä on Ford Country Squire ja meillä on ollut 3 viikkoa vasta. Okei, 3 viikkoa vanha. Mikä saa hankkimaan näin mahtavan laitteen? No tästä onkin juteltu pitkään jo. Semmoinen sattu löytyy. Niin. Eli vähän niin kuin haave, tai niin kuin salainen tavallaan toive pitkältä ajalta toteutuu. Just. Käyttöjenkiksi tullut auto. Ja tässä voitte ihailla, mitä amerikkalaisuus on parhaimmillaan, kun on tämän, niin kuin nimessäkin on taitaa olla Country X vaan täällä jossakin. Country Squire, okei. Eli tällaisella pelillä Amerikassa ajellaan. Tai ajeltiin ennen vanhaan. Ja vieläkin. Ole hyvä. Ja sitten saapui pohjoismaista kauneutta paikalle. Tää on mulle suomalaiset tuttu auto. Näitä on Suomessakin tehty ja nähty poliisista alkaen, eikö vaan? Kyllä, aivan. Minun Saappi, niin 900 Saappi 89 mallia. Oikein hieno auto. Hienoa, että näitä autoja näkee vielä tällä tavalla liikenteessä, koska Saabi oli silloin aikanaan todella hyvin näkyvä auto, mutta tänä päivänä tietysti kun merkki enää valmistetaan, niin se on poistu. Mutta nythän me saatiin sitten toista ruotsalaista rautaa, varsinaista rautaa, eikö vaan? Tosi rauta. Niin, tämähän on Volvon 544 malli. Eli tuli 444 seuraajaksi, joka oli Volvon sotien jälkeen sitten se auto, josta Volvon nousu varsinaisesti lähti. Ja tällä autollahan nyt, ei tällä nimenomaisella autolla, mutta tällä on myöskin kilpa-autohistoria erittäinkin mahtava itse asiassa. Tällähän voitettiin rallejakin ja muuta. Ja eräs suomalainenkin kuuluisa ralliauto oli Hannu Mikkola aloitti uransa nimenomaan tämän näköisellä Volvo 544. No niin, Ruotsin teräksen jälkeen tulee paikalle Mersua. Täällä jo puhuttiin siitä aikaisemminkin, että SLC viettää myöskin tasavuosijuhliaan tänä vuonna. Ja
Tässä on esimerkki nyt erittäin kaunista sellaisesta. Kerro vähän, miten tämä auto on silloin tullut. No, tämä on tuontiauto alun perin ollut ja mä oon tän itse sitten tullannut ja rekisteröinyt ja museorekisteröinyt. Miksi päädyit Mersussa juuri SAC:hen? No, se oli semmoinen hieno kohde, sanoisin. Onko tämä ollut unelmissa tavallaan, että se on nimenomaan SAC pitää olla aikaisemminkin? No kyllä tämä yksi niistä on. Ja toinenkin Mersu on sitten olemassa tallissa. No niin, kahden Mersun talli joka tapauksessa. Hieno auto, oikein hyvä matka. Ja kuten kuulette, niin ääni on hiukan erilainen kuin vaikkapa siinä vankkelissa. Ja nyt ollaan taas sitten siivekkäiden maailmassa. Meillä on täällä, voit ihalla tosiaankin tuossa vasemmalla puolella aika mahtava siivekkäiden rivi. Mitä siivekäs sinulle merkitsee? Mitä siivekäs Mersu merkitsee sinulle? No se on mun harrastukseni ja työautoni ollut joskus 60-luvulla. Okei, onko tämä nimenomaan auto ollut sulla silloin työajossa? Ei, löysin tämän vasta 15 vuotta sitten keskeneräisenä. Mutta tämä on yksi 66-mallinen esittelyauto, mikä tuli 65 lopulla. Näitä tuli 12 Mersua Suomeen ja tämä oli Jyväskylässä ja Sisä-Suomen autokeskuksen esittelyauto, josta tämä on 65 syksyllä myyty ensimmäiselle omistajalle. No niin, me kuultiin tässä tosiaan, että tämä on yksi ensimmäisiä esittelyautoja, joka Suomeen tuli. Me tuotiin 12 kappaletta näitä ja tosi hienoa nähdä tällainen auto täällä Pehoniemessä. Ja lisää Mersua tullaan, nyt siirrytään jo toiselle vuosikymmenelle. Miten Vehoniemi on sujunut? Ihan hyvin, kiitos. Eihän Mersulla muuten voi mennäkään. Totta. Kerro vähän lyhyesti, mikä sinun suhteesi Mersuihin on. Miksi tämä on malli nimenomaan? No, olen aina tykännyt diisseleistä ja Mersuista ja takavetosista, niin ehkä siinä on semmoinen kompo. Just. Tämähän on vähän erikoisempi kuin diesel kuitenkin. Ei ihan tavanomainen niin kuin taksidiisseli ole, mitä tuolla aikanaan nähtiin. Kyllä USA-malli, turbodiisseli. Euroopassa aika harvinainen. Nimenomaan. Euroopassa tosi harvinainen, kun se USA näitä turbodiisseleitä meni ja tässä koko luokassa etenkin, niin varsin harvinainen laite. Eli 3 SD, niin kuin peräkyltissä lukee. Ja onneksi ei tapahtumaa ilman kuplaa, koska autoiluhan ilman kuplaa ei olisi yhtään mitään, eikö vaan? Näinhän se on. Onko sinulla joku erityinen suhde kuplaan? No ei oo, ei oo. Tämä tuli vanhoja pervoja vaan. Eli vähän niin kuin perintöautona? On joo, on tätä vähän paranneltu. Pikkusen tehokkaampi ja kaikin puolilla yhtä joka paikassa. Ei. Tosi hieno kupla. Ei muuta kuin hyvä matka. No niin, nyt speakerikin hiukan tippuu kyllä jo tästä autotuntemuksesta. Kerros vähän, mikä laite nyt on kyseessä. Tätä ihan perusvolkkari on, että 73 mallinen SP2 volkkari. 73 mallinen. Tässä kyllä varmaan nyt, jos monilta meiltä kysyttäisi, määritelkääpä, jos etukilpeä näy, niin kuin tässäkin nyt oli Vehoniemen kyltin peitossa, että mikä auto on, niin jäisi varmaan määrittelemättä. Onko Suomessa tämä auto kovin yleinen? Oletko tavannut muita vastaavia? Jos sanon, että on harvinainen Suomen olossa kyllä, että, mutta jos vastaan, ei ole toista tullut vielä. Että. Niin, että voidaan todeta, että toista ei vastaan tullut, joten voidaan kyllä sanoa, että varsin harvinainen laite. Tosi hieno nähdä tällainen erikoinen auto Pehonimäyössä. Olkaa. Sehän ääntelee vähän kuin Porsche konsonaa tuon takapiikusta. Ja nyt tullaan Mersun alueelle jälleen kerran. Kerropa sinäkin, mikä sinun suhteesi Mersuihin on, miksi juuri Mersu? No ei, niitä tarvii palkata, kyllähän se ykkönen on. Siinä se tuli kaikille meille, me ollaan Mersu-tapahtumassa ja tämän takia me kaikki olemme Mersu
ihmisiä oleva. Kuten huomataan, Vehoniemessäkin Mersu on erittäin hyvin edustettuna seuraavakin. Terve, pakko kysyä sinultakin, mikä sinun suhteesi on myöskin? Olen kaikilta Mersuilta kysynyt Mersuun ja miksi juuri nimenomaan Mersu? Tämä on joku sairaus, en mä tiedä. Siinä se kuulitte, kaikki mersuilijat täälläkin. Tämä on sairaus. Voitko tarkemmin määritellä, minkälainen sairaus se on? Yhden kun ostaa, niin 5-6 löytyy yhtäkkiä tallista. Yhden kun ostaa, niin 5-6 löytyy tallista. Käsi pystyy, joka on kokenut samaa sairautta. Aika monta kättä täällä näyttää nousevan. Ainakin siinä tiedämme, että kun 5 versua ilmestyy talliin, niin mikä sairauden nimi on. Että jos menee lääkäriin, niin, niin voi esitellä, mikä minua vaivaa. Hei, miten BMW:llä matka sujuu? Kiitos, hyvin on matka sujunut. Tällä tuurataan nyt pyhimysvolvoa, kun oli vähän vaikeuksia. Aha, sulla kun on tallissa pyhimysvolvo? No, rouvalla on semmoinen ES, 1800 ES, semmoinen varmaripyhimys. Aha, eli sä ootkin niinku volvomies oikeestaan, niinkö? Ei, mä oon vähän kaikki ruokainen, mutta bemarimies on. Bemarimies, kun bemari laita. Tää on hyvin mielenkiintoinen auto, koska tää edusti aikanaan tätä BMW:n, kun siirryt Z-malliin, näitä kaksipaikkaisia urheiluautoja, joista sitten minä on tullut todella kovia menijöitä ja voi sanoa tehot ja nopeudet ja muut on noussut aivan tähtiä tietysti lukemiin, että tämä edustaa sitä alkuperäistä Z-sarjalaista. Kyllä muodot vielä tunnistaa nykyaikaiseenkin Z:aan nähden. No niin, sokerina pohjalla saamme varsinaisen kuningasauton tänne. Elikkä kone, joo, Mersu kulkee. Elikkä 300 SC, ja tämähän on hieno auto. Siis tässä on muun muassa ilmajousitus, eikä vaan, niin kuin pitää ollakin, se standardina näissä autoissa. Ja tämähän oli malli, joka tuli, Mersu teki Adenauerin jälkeen. Tavallaan ikään kuin oli ajatuksena niin kuin tämmöinen edustusluokan auto viimeisen päälle tehdä. Ja tämän jälkeen oikeastaan seuraava edustusluokan auto olikin sitten V100, eli sitten mentiin jo ihan eri kategoriaan. Eli ilmajouset ja kaikkea, ja tosi hieno laite. Tässä se on kupea mallina. Nämä on vähän harvinaisempikin jopa, taitaa olla kunnon. 2000 kappaletta tehty. 2000 kappaletta tehty. Kerro, Jouko, miten tämä auto sinulle tuli? Mä ostin tämän netistä. Netistäkin voi mersi. Näitkö auton ennen kuin ostit? Netissä oli hyvät kuvat. Netissä oli hyvät kuvat, no se riittää ostoon todella. Okei, hienoa. Ei muuta kuin hyvää loppumatkaa. Kannattaa kuunnella hienoja ääniä. No niin, Vehoniemi on osallistujat on esitelty. Ja tämä Vehoniemi on joka vuosi tapahtuva ajo, jossa Vehoniemen automuseo järjestää tämmöisen ajelun vanhoille autoille, ja niin kuin huomattiin, Mersuja on aika paljon siellä. Se on semmoinen sopivan mittainen aamuajelu lähtien tuolta Vehoniemen automuseolta. Että kaikki Mersuilijat vaan sinne sitten seuraavina vuosina mukaan sopivasti.